Jatses on neljänteen päivään. Meillä on tosiaan viikon kestävä festivaali tässä menossa. Huomenna perjantaina myös musiikkia ja lauantaina on sitten lasten bändejä. Tai sanotaanko näin, että koko perheelle tarkoitettuja bändejä. Kannattaa tsekata meidän ohjelma osoitteesta jatsespa.fi. Välkommen till Jatsespa-festivalen. Welcome to Jazzespa-festival. Ihan muutama sana. Haluan kertoa teille, että Suomen Jatsliiton järjestämä Jatsespa-festivaali siis juhlii tänä vuonna 25-vuotissynttäreitä ja meillä on oikein mainio ohjelma täällä festarilla. Huomenna on muun muassa paneelikeskustelua mielenkiintoisesta aiheesta koskien musiikkia. Nästa artist som spelar på Jatsespa-festivalen är Visha Mali. Tämän upouuden kokoonpanon muodostavat kolme seikkailunhaluista muusikkoa hyvin erilaisista maantieteellisistä ja musiikillisista taustoista. Erikoisuutena on pianisti Kari Ikosen kehittämä Magiano mikrovirityslaite, jonka avulla hän voi soittaa arabialaisia magam asteikoita ja muita mikrointervalleja akustisella pianolla. Visha Mali-nimi viittaa pohjoismaiseen tapaan tulkita arabi-andalusialaisia Mubasha.